Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälkeen Digimon Story Cyber Sleuthin perin pari. Viimeksi jätin siihen, että me have you ever been to Shibuya Scramble Crossing? It's definitely something you should see at least once. The terrain is fascinating here. En, mä en oo mennä sinne, no. Ja viimeksi jätin siihen, että me saatiin yksi semmonen isompi keissi hoitto, joka niin kun, jos me tapeltiin semmoista Eateria vastaan. Search wanted hacker, Lopmon's property, life crisis, Broadway on fire. Mä periaatteessa haluaisin ottaa kyllä, joo mä otan kyllä tommosen difficultin. Chinese restaurant owner, Broadway 1, first floor, 17th row with the Broadway air condition, taas. Wait, what? Mä tein tällasen samanlaisen, paitsi jos se nyt niinku nähtävästi on niinku, nyt se toinen puoli, että se on niinku tulessa, nähtävästi. Broadway air condition, yay, got it. Oh, mä teleportin sen. Hello, are you the new guy at the Kurami Detective Agency? I'm the owner of the Chinese restaurant. The past few days, the AC in Broadway building seems to have gone out. Can you feel it? It's too hot, right? Ain't that weird that the air conditioner is on, but it's still hot. The thing is, there's a problem throughout the whole facility. The other restaurant workers say they won't work now. I'm in real bind here. I'm losing customers over this, and more people are ranting and raving about the heat. My daughter's at that rebellious age, won't talk to me, comes home late. And then there's that stupid boyfriend of hers. Miten tää liittyy tähän sun ongelmaan? Niinku, mitä liittyy tähän se ongelma, että sillä on niinku tytär, jolla on niinku toi teini-ikä ja sit sillä on poikakaveri. Niinku, what? Mitä tää liittyy ongelmaan? What? Sort of went off topic here. No sitähän minäkin. Let's get back to issue at hand. So recently the repair car came out to take a look, but he said the strangest thing, that there is no problem at all with the AC. So when I went to try and talk it over with Kyoko, she said that the new detective can figure it out. Do you think you can figure it out? Totta kai. That is kind of thing before. Se oli se kylmyys, joten nyt näyttää, että se on niinku, toiset siellä on nyt tässä joku meraa mun hoitelemassa. All that time it suddenly got caught in the building. What that was? Oh, wow, guys, I can rest easy. Anyways, I think you should take a quick look at the AC, much obliged. No problem, bro. That reminds me, sometimes you can hear a strange noise coming from somewhere near the cafe on the fourth floor, and it's probably nothing. Taas sinne saakeli K-cafeeseen! Jesus Christ, mua kiinnosta olikaan vitja mennä sinne K-cafeeseen. No varmasti mukavia ihmisiä, mutta ensi kosketus niihin oli todella ei. Mä en tykännyt olikaan. Okei, mennään sinne ja katsotaan mikä ongelma on. Okei, K-cafe! Hello! Tässä. Onks se tää? Eikö se ollut toi? Tää? Wait, what? Onko se toi sama paikka, minne meidän pitää mennä? Koska vähän tuntuu sinällä hassulle, että se olisi niinku sama paikka. Tai sanotaan, että miksei. En mä halu. Onko teillä mitään sanottua mulle tästä? No, okei. Sitten mennäänkään connect jumpataan. Nähtävästi, koska mä en oikein tiedä. Onko se täällä samassa paikassa se tyyppi? Mulla ei tosissaan mitään hajua nyt, että mitä ihmettä on tapaa. Että onko se jotenkin tuntuu typerä, että se olisi tää sama paikka. Jotenkin tuntuu. Eikö tunnukin? Vähän oualle. No se varmaan tulee näkemään, kun mä pyörin tässä paikassa parit sekunnit ja minuutit. Niin sit se niinku tulee olemaan silleen, että ei se olekaan tää paikka ollenkaan. Tai sitten se on. Sekin voisi periaatteessa käydä pelin järkeä, että se käyttää uudestaan näitä alueita, koska sillä tavalla voi säästää niinku periaatteessa voi säästää niinku vähän niinku development-aikaa, että sä käytät samaa paikkaa uudestaan. Se on jännä, että mulla ei oo nyt tullut Digimonea vastaan täällä. Joka on tosi outo. Wow! Aito! Mä olin sille pitänyt tosta, miksi tossa oli toi punainen sydän? Okei, no tosta mä pääsen tohon. Weird. Yeah, se oli ihan sama paikka, moi! Mikä meramo sä oot? Blue meramon, crackle crackle fume. Hey you over there, what you looking at? Oh, what am I doing, is it obvious? I'm thinking of having it out with meramon. Did you know that guy called me meramon marks too? Can't you sense it by looking? Huh, I shouldn't have to explain. Damn, you really started to piss me off again. Come to think of it, what's a human doing here? I see, you got to bother me, right? You're the one of meramon's cronies, aren't you? Wah! I'll jack up the heat, I'm gonna set this whole place on fire. Dude! Entä jos mä vaan niinku rauhoituttais, niin se olisi niinku sinä, se olisi niinku ihan ok. Okei. Okay. Elikkä tää on täsmälleen sama tyyppinen kuin Chrome, joten Walking Palm ja nämä ei oikeastaan tule tekemään mitään, mutta kokeile Comet Hammeria. Tää saattaa jopa ihan niinku, no, se oli niinku normaali isku jopa. Oh god! Oh god! Elekmoni sattu! Joten, kokeile parallus, että vaikka tää ei tekisikään paljon damagea, niin silti.
Yes, paralyzed. Nice. Okay, Kabuterimon. You go and shock his ass. Boosh. Yeah, vittu sä oot niin kuollut poika. Mä vittu släppään sun. Blech. Ah, säkin vaan släppäilet. Ei tunnu missä, se on säältyvä. Okei, Elegmon go! Hiaga! Blech! Hihi. Se oli ihan säältyvä damage, mutta okei. Hoidaan tämä... Ai! Grommonin vuoro! Okei! Kabuterimo, miksi sä oot niin hidas? Sä lennät meistä kaikista, sä oot hidas. No auku sattuu. Nice. Okei, se oli suhteellisen... Damn it, I remember this! Et sä voi muista sitä, koska sä oot kuollut. Jei, level up. Nice. Okay. That Digimon that cost this doesn't seem to be around. Let's go tell the client. Jei, onneksi me ette leportan poikkeen. Nice. Ah, it's you. Looks like the AC is fixed. Were you the one who fixed it? Totta kai. Sä kysyt meiltä. Tai totta kai me hoidetaan sen. Ah, there was a Digimon in the AC. I don't really understand, but thanks. You really help. Miksi sun pitää sanoa, että niillä on Digimon? Miksi sun sanoo, että mä hoidin sen ja that's it? Is it a little cold around here? That's right, the AC isn't working properly. It's been heated up, so I've been turning the heat settings down everywhere in the building. So the AC was fixed and suddenly it got cold. I freaked out and switched to the original setting. It's okay, it'll go back sooner or soon. I know the other stores that the air conditioner is fixed. Really, sä lähet kävelemään pitkiä poikia tätä niinku koko paikkaa, missä sä voi ilmoittaa tyliä tai sisäpuhelimista tai jotain. Thanks so much, I sent the payment to your office. Yay! Woo! I did it! Kuka mulla nyt laittaa viesti? Kuka? Oh? What? Keep your compliments to yourself. Just avoiding complications, Cypress Loot. Okay, se oli vaan toi. Toivottu typer fest! Tää typer... Hetkinen. Multi... Hei, se oli ekassa kerroks... Jesus Christ. Okay. Mennään takaisin, otetaan seuraava keissi ja lähdetään eteenpäin. Mä tykkään tästä todellakin tästä tyylistä, mitä tää on toteutettu, koska tää on toteutettu semmosella niinku tyylillä, että sä niinku... Sä otat näitä keissejä, ne on hirveän pitkiä, niin tää on sinällään aika helppo niinku hypätä mukaan ja niinku lähteä pelaamaan vaan. Tosi kiva. Tykkään. Woo! Done! Yay! Great work! What do you say I pour you a cup of coffee for your trouble? Joo. Mä edelleenkin mä oon valmis ottamaan sen! Mutta näköjään kukaan muu ei ole valmis ottamaan sen. Okei, pitäisikö meidän vaan hoitaa näitä niinku, näitä helppoja alta pois, että me saadaan XP:tä. Hetkinen, minne meidän piti mennä? Mä en tehnyt alkaa kaatua sitä. Player. Case. Client at Saxon Forum. Oh, se on siellä foorumilla. Okei, eli meidän pitää mennä niinku digimaailmaan. Cool. Mistä kautta me päästään nopeammin? Täältä ei muistaakseni pääse mistään kautta, joka on siellä blö. Mutta it's fine. Mennään Shibuyalle. Eihän me päästä Shibuyalle. Tää on uusi paikka. Sori, sä huutomerkki tyyppi siellä. Mun pitää aikana mennä kylläkin niinku pitiä. Mun pitää mennä. I have to go. My people need me. Eli Jackson Forumille. Mennään sinne. Okei, kuka täällä vaatii apua? Who needs help? I'm here. What? Mitäs terrier mä tein täällä? I don't know what to do, I'm so lost. Should I find a case or just give up? I lost my present thing somewhere around Saxon Forum. It sure would be nice if someone could find it and bring it back. Oh, you'll find it for me? But I can't even decide whether to file a case for it or not. If I do, I'd be sure to draw a nice reward. What to do? Oh! What? Someone's property. Onks se tää? Is that what I think? You found my precious thing! Turning someone's property. I'll of course send a reward over to you soon, but I'm not sure. Yay! Se olikin toi! Yay! Me ollaan hyviä Cypress Lootteja! Taas niinku really? Really? Ilmankas toi oli vaan yhden tähän. Sä menet yhteen paikkaan, sä hoit sen, that's it. Okei, mennään juttelemaan tälle yhdelle tyypille. Ai vitsi, kun mä en voi kävellä mitse muussa kuin vitsi. Tää peli opettaa kyllä. Kävele ainoastaan niinku suojateilla. Paitsi tässä se on keskellä suojateita. Okay, why does nobody pay attention to me? They never notice me, not one person. Eikö seks, kun sulla on niinku sun otsatukka on tänne asti ja ihmiset haluaa nähdä sen ihmisen silmät, että se niinku tunnistaa. Tai niinku silleen, että sä voit jutella sille, koska mietin, että te puhutte mulle tälle, hä? Olisiko tää niinku tosi hyvä, hä? Olis tää niinku semmonen interaktoiva niinku video, kun mä olisin niinku joku maski päällä tälle.
Sitä mä minäkin. But woe to thee who watch the entrance there. What? For if you make it, you only meet despair. Kihahaha. What is going on? I should see if there's a new case to investigate. Yeah. Yeah. Tämmöstäkin jotenkin tuntuu siltä. Ai miksi mä olin Shinjuku? Herra jes. Mun pitää Shinjuku mennä. Nakanoon. Okei. Tossa oli jotain vähän pees. Mä en oikein välitä siitä. Miten toi asia hoitu? Okei. Jei! Saatiin mä rahaa, ihan vitusti vähän rahaa. Okei, sori. Toi tuli ihan sydämestä. Tracking down lost objects among the most basic skills any good detective has, bla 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 bla. Okei, täällä on joku uusi. On tuolla. Scramble pentagram. Inodan Occult Research Club, play Shibuya. The Legend of Shibuya Hirasaka, I need help verifying it. Saadaan nyt vaan paljon rahaa siitä, vaikka se on yhden tähän. Great! Wow, wow, wow! So you're the president of Inodan Occult Research Club, right? Yes, and my name is Meiko Kusho. Alright, what have you got for us today? Well, I was wondering if you could help run an experiment to test an Arbor Legend to see whether it's true or not. Oh, I like the sound of that. It's not something we get around here every day. Anyway, what legend do you have in mind? Well, it's called Shibuya Hirasaka, and it goes like this. At the Shibuya Scrabble intersection, there are 5 hills, each of them going in a separate direction. You split 5 different people up, one on each road along those hills, then you have them all head towards the Scrabble intersection as they sing the Hirasaka song. If everyone makes it to the center of the Scrabble intersection at the same time, right as they finish singing, what, do their wishes come true or something? No, a dead person is brought back to life. Sure. I can't say I've heard that one before. Reminds me of some old Shinto story. I can see what makes the legend so appealing though. You have to make it to the center through the constant crowd all while singing. Pulling off sound like no mean feat. Mean feat? Indeed, we've tried to at the club several times, blah blah blah. Mua kiinnostaa jutella enää. Mä haluan vetää päästä etenemään. Sorry. Mä skippan tätä, sorry. Mun on vaan pakko. Se on Digimon, Jesus. Se on niinku helppo arvata, se on vaan Digimon. Sorry kun mä skippaan tätä, mutta musta tuntuu, että ei niinku tarinallisesti kovin tärkeetä. Looks like we got a weird case on our hands. But a case is a case. Yep, I know. Jaa, mä menen juttelemaan niille. Don't you worry about a thing. Oh god. Se on niinku... Oh. What the fuck? Okay. Niin se on niinku, se on yksi parhaita mainoksia ikinä, mitä mä oon kuullut, kun se tyypit vaan tulee yhtäkkiä lausun, don't you worry about it, se on niinku jotenkin niin hauska. Bla bla bla. Okei, pitääkö mun pyörittää paikkaa nyt kysellä ihmisiltä asioita? Niille on huutomerkki pään päällä. Lähtävästi. Okei. Katsotaanpas vielä. Mä en nyt luota tähän, että se pitää vaan tolla tavalla tehdä. Check Occult Club. Okei, okay, no se oli se... Ei meidän tarvi jutella tätä. Jesus. Mennään pois täältä. Mennään sinne Sagli Shibujaan. Mennään hoitamaan se asia. Okei, Shibuya. Okei. Missäs täällä se on? Subway Tower Records Entrance? Vai onko se täällä? Oh? Tower Records Scramble Intersection. Okei, okay, no me päästään tänne Scramble Intersectionille täältä. Hei, tossa shoppi! No, Music Noelle! No se on kyllä, se on periaatteessa mullekin, mun elämässä. Mun on pakko pitää... Eh, what? Oh, wait. Eikö Scramble Intersection oli tämä? Jesus Christ. Niin... Okei, se ei ole näköjään tänne, minne me piti mennä. No mas. Occult Club? Onko se täällä Nakanossa? Sori, mä oon nyt ihan... Ois kannattanut ehkä näköjään lukea se saakeli, koska niinku näköjään tuntuu, että mä niinku täysin en muista yhtään minne muuta mennä. Ois pitää ehkä lukea se. Just bookstore, nothing. Here is nothing! Se kuitenkin ei oo tässä edes niinku paikassa, vaan se niinku on jossain muualla. Shinjukussa varmaan. TRFK Cafe. Medaleita. Okei, se ei oo täällä. Nope. Okei, eli näyttävästi meidän pitää mennä jokin ihan muualla paikka.
Voinko mä valita tosta mapin? No, kyllä! Nice! Nice! Let's go away! Please! Shinjuku. Katsotaan, onko se Shinjuku. Downtown. Ei täällä oikeastaan muuta paikkaa ole kuin mennä kuin downtown, niin mennä sinne. Walking fast, coming down to the place you know. Mä en tiedä, mitä mä yritän laulaa. Subway Station Square. Ei se täälläkään oo! Jesus Christ, mitä mä nyt oon missannut? Ei vitja, mä oon täys idiootti. Field Guide. Ei? No? Eikö täällä jossain on niinku... Aha, täällä on lisää tyyppiä, jonka mun pitää louhua. Okei, sorry. Joten mä veikkaan sitten, että nähtävästi kolmannessa kerrossakin joku. Ja täällä on näköjään lisää. Sori, mä olin täysin väärässä, minne mä olin menossa. Mä tämän jälleen kerran pahoittelen. Mä en jälleen kerran tiedä, mitä mä oon tekemässä. Okei. Okay. Terve. Well, made of it, blah, blah, blah. May really actually know. Apparently she was doing everything you do. She put her hands on God. Blah, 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 blah. Oh. Jotain tapahtuu. Mä en voi liikkua. She put a scramble intersection, a drug and an accident. But woe to he who finds the entrance there. Good for it if you make. Whoa. What? Alright, I got everything all set up. Get out all the club members together and take them over to Shibuya. I'll be giving commands from here. Meanwhile, I want to join in and help her from a separate blah blah blah. Ooh, why is this so excited? Can everyone hear me? We're not going to come in separate from the legend of Shibuya Hirasaka. I've hacked into cameras of the scramble district. I'll be watching you for my blah blah blah. Keep your eyes and ears peeled and be ready for anything. Now let's get started. Yeah, let's get do it. You hear it? Oh, come on, se on tällanen. Tää on lame! Ois teis tehny sillä tavalla, että se olisi niinku kaikki kävellyt kirjaimellisesti siinä niinku, come on. Ois ollut paljon parempi. Good, you're about to reach Scramble Crossing. Traffic lights should be cooperative too. That being said, just in case I want any rig for it. Oh, sä muokkasit tuota valoja. At the bottom was a secret hidden world, but woe to thee who finds the entrance there. For if you make it, you only meet despair. Well, how'd it go? We did it. We all made it there at the same time. Yeah, I guess we did. Yep, we don't know. Okay. Top out together. What? There's nobody here. Where did everyone go? You're right. There aren't any cars around either. Looks like we lost contact too. Wait, what's that? Ooh. Me tultiin digimaailmaan. Tätä typeräksä niinku sä katoit jo kauas, mut se oli niinku... Se oli se kuvakulma, sä vedät se kuvakamera ylhäältä. Okei, okay, whatever. Moi! Oot sä Digimon? Noi. Why doesn't anyone pay attention to me? Kyllä mä notissaan sut. I'm a senpai who notices you. What is going on? Oh, what? Nyt sä teleportailet! Yhdessä paikassa mä voisin vitiä jutellakin sulle. I can't live here anymore. Lakka toi vitiä seri... Jesus! Anna mun jutella sulle! Herri jessas! Rauhoitu! Paikka! It's seen. Joel! Oh, whoa! Who are you? How long have you been here? I'll die and remain here. Here at the bottom of Shibuya in the other world. She vanished. Pitääks meidän mennä metroon? Ennäköi! What's going on here? Where did you come from? Tästä tulee mieleen toi... Mikä se pelin nimi oli? Se, joka on niinku tosi suosittu semmonen... Niinku semmonen... Se kauhupeli, semmonen 2D-kauhupeli. Mikä ihme se pelin nimi oli? Herrijestas! Anyway, se on semmonen 2D, vähän niinku RPG-makeri tehty, mutta ei oo RPG-makeri tehty. Corpse Party! Tulee se mieleen tästä. What's going on? Come in! Imagine! Look out! Auto! Jeez, mikä vitti kaasu tuli pois. That was a close one. Are you alright? What happened? Fill me in. What was all that? And now everything's going back to normal. What's happening here? Hey. Okay. We owe Detective Matayoshi a lot for helping out. Again, not only did he restore calm, but he also took the truck driver in for a question. Apparently that driver didn't see any of you right before you were all near here.
But here's where it gets strange. The crowd in the intersection saw you all the whole time, but nobody responded to the warnings. It's like you guys couldn't see or hear anything that was going on around you. Actually, yeah, that's how it was. We didn't know there were still other people around until your assistant spoke up. And would this girl happen to be that high school student you saw there? It is. That's her. Yeah, definitely. She's the one for sure. I see. Well, that settles it. What do you mean? Who is she? She was a high school girl who was killed 3 months ago in an accident at the Scrambled Crossing intersection. She died in an accident? For real? Yep, she was even hit by a truck. But that doesn't make any sense. We saw her with our own eyes right in front of us. She came back to life. Don't you remember? That's how the legend Shibuya Hirasaka goes. So what you saw back there was the dead brought back to life then. I did a little research. Shibuya told today is a valley that was cut off from Shibuya River, which itself now runs under the Scramble intersection. Rivers are a common border in myths and relations between this world and the next. This is the Sansu River in Japan, the River Styx in Greece. I'd say you guys got caught up in such a place today. There are a lot of names but you can call it, but the end result remains the same. Anyway, this case is closed. We set up blah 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 blah. Yeah, we did it. You're just going to leave this girl alone? Is that what you want to ask? You might be confused about our role. Don't forget, we're not ghost hunters and we're not exorcists. That's not what we do. We're cyber sleuths. No more and no less. I would appreciate it if you remember that from now on. Mä en oo ghostbusteri. Se tekee niille, jos teillä on pelkovitti jostain cycling video Jesus haamusta. No kertyäkseni termo, bla bla. Bye bye. Menke pois. Mä haluan jatkaa. Fiuta, all this case, bla bla bla. But I figure you... Sure. If I kill everyone, that'll make me lucky. And if everyone dies, that'll make me happy. Sure! Yay! Panic barrier. Okay. Great to see you pull through with that case. Keep up the good work. Yep. I already done. I'm doing it. Mikä se on? Search wanted hacker. Mennään tekemään vaikeampi. Mennään tekemään tämä. Click, I lost a gear, click. Mennään otetaan tämä. Tässä on seuraava niinku jydemi, mikä meillä on menossa. Tyrin. Yay! Eli minäkäs meidän pitää mennä. Ihan niinku ensimmäisenä, minne meidän pitää mennä? Player... Start Broadway, first floor. Okei, okay. Kuka täällä on? Kuka? Who needs help? I'm here. Mä oon täällä, auttamassa teitä. Kuka on? Anybody? No. Joku toisessa suunnassa? Älä huoli, mä oon siellä kohta, mä oon siellä salamana. Wait, what? Tää ei ollut tässä äsken. Toi ei ollut tossa äsken. Ei täällä oo sitä muutakaan. Uki! Let's go in! Nähtävästi se on tää paikka. Koska toi ei ollut tossa äsken. Oh! Okei, okay, moi! You're the guy who took the keys! To tell the truth right now, I'm not feeling too good. I'm probably just about to die, so... I'm one of the gogs that makes up my body. I lost somewhere. Should be somewhere in this dungeon. Please bring it to me as soon as possible. Jesus Christ, tää paikka! Tää on vittuista vittukin! Great! Me ei olekaan tässä paikassa varmaan kuin miljoona vuotta. Oh my god, tää on tämmönen paikka. Ei kai. Mä oon täällä ikuisuuden. Okei. No hyvä, me saatiin joku itemme. SP attach DT bleh. Oh. Okay. Interesting. Miksi se on huutomerkkiä tuossa maassa? Onko se joku vihje? Paitsi mä tulin takaisin tänne. Vai onks tää vaan niinku... Nää vaan on tässä nää huutomerkit. Kai et kerro mulle mitään. Minun on mitään mennä. Mä tulin tänne takaisin. Tänne? Koska tää näyttää semmoselle paikalle, joka on vähän niinku finiitto. Okei, missä mä nyt on? Mä oon taas täällä! Jesus. Ilman kastaan kolmen tähän. Tää on niinku sakeli kolmen tähän, että tää paikka on yksi sekavaa mielestä. Voisko tää olla se? Please be it!
Wow! Moi! Mikäli Digimon sä ootkaan? Oh shit. Kattokin miten nopeita nää on. Nää tulee joka sekunnin meidän jälkeen. Okei, noi on... Nää saattaa olla jopa semmonen, että tää saattaa toimia enemmän paremmin noihin. One foe, damage all foes. Katsotaan. Tästä saattaa tehdä lisädamage. Nope, se on just se päinvastainen. Sorry. Let's turn back. Au! Oh come on, lakatkaa toi! But Jesus! Okei, okay. Elikkä toi ei ole hyvä juttu, joten kokeillaan... Kokeillaan Thundercloud, katsotaan mitä tapahtuu. Oh, yeah. Se on sepä. Okei, okay, se oli niinku tehokas. Okei, okay, hyvä. Kokeillaan sitten, katsotaan sitten... Ripinnet! Okei, okay, hyvä. Löydettiin noiden heikkous. We found it. Joo, mitään hyvää, mä tiedän äkiliä. Sä kyllä släppää sun face. Älä iske Elegmonia! Jesus Christ! Cool! Kiva isku. Se oli oikeesti kiva isku. Jäädä siitä! Georgia! Tein niin sieppä. Hehe, kuolit saa kyllä. Hyvä Elegmon! Nice. Löydän 17. Me ehkäpä saatais jopa kehitettyä jotain. Jotenkin tuntuu siltä. Yeah, sama on game. Nice. And fair, quick, easy, you have my back. So I'm still alive. Great, just didn't have time. I would have died for it if you hadn't helped me. Thank you, you're a lifesaver. Hey, we did it. Let's go back. Miks tää on silti? Mä veikkaan, että se olisi voinut silti niinku... Toi Judemi, mä voisin kyllä periaatteessa mennä takaisin tonne digiläpiin ja katsoa, että pystyn vähän digivaloitumaan ketä. Yes, let's go. Bloop. Niin ois voinut korjata ton niinku puhetyl, kun se edelläkin sille brrrr, oli vaan sille. Okei, okay, katsotaas. Digivall. Kuramon nähtävästi ei vieläkään pysty. Ai se pystyy, se on Pekmon. No. Ei kiitos tollaista, toi kuulostaa niin typerä. Okei, okay, Ikkakumon, no. Elegmon. Mä edelleenkään haluu ketään näistä. Mä haluan joku näistä. Tää on nähtävästi niinku tavan karurumon. Ja tää on nähtävästi Leomon. Tää jotenkin vaikuttais Leomonille. Entäs Kabuterimon? No, ja mä veikkaan toi ei pysty pitkään aikaan kehittymään minnekään. Sumaimonista voi tulla. Demidevimon. Tosta voi tulla Agumon Blackikin. Mä haluun kyllä Keramoni. Paitsi hetkinen. Attribute Dark. Meillä ei nimittäin ole Darkia. Let's go. Yay! Hehe, nice. Party memory. Fuck. Oh, come on, se vitsi. Se on niinku... Mä oon pakko liittää sinut. Sorry. Mun ei ole tarkoitus, mutta on pakko. Okei. Se on oikeastaan siinä. Se oli done. Harmi. Okei, okay, mun pitää laittaa seuraavan memory uppi. Löytääkö niitä semmoinen tasaisen tahtiin niitä memoriuppeja vai niinkun... Onko se silleen, että niinkun vaan tulee jossain tietyssä paikassa vasta ja sit se vasta, että sä et voi niinkun... Sä et vois spämmätä memoriuppeja siinä mielessä, että sä niinkun otat niitä koko ajan itsellesi tai löyvät itsellesi, jos sä tiedät ne paikat. En mä tiedä. Voi olla. En tiedä! Se on kivat, mä en tiedä. I like it. Oh! Yeah! Rank uppi! Mikä musta tuli? Apprentice loot. Yeah! Mulla on apprentice loot. Oh! Koneisivalku, joo, bla. Sä koko ajan puhut siitä kahvista, mutta sä et niinku mitään vaan tee asioilla. Okei, okay, wanted hacker. Let's go. Ja sitten mä unohdin kahta, minne me piti mennä. Eli... Go to kouluun, level 2. Got it. Alright, let's go away now. Let's go have a fun time. Okei. Okay. Eli mä toivoisin, että me pystyis vielä hoitamaan niinku tää tässä jakso, koska niinku tää on yhden tähän, joten jos se jää niinku yhtään samalle niinku se yhden tähän niinku se edelleen, niin sittenhän me saa heittää se niinku sekunnissa. Kouluun level 2. Äädet, kuka täällä vaatii mun jälppi? Onnis mä! Kuka täällä alus? Tää ei yritä mitään. Mä oon täällä. Mä oon valmis. Hallo? Se on kuitenkin tuolla viimeisessä paikassa tottakai, koska niinku, koska peli on hauska sillä tavalla. Okei, okay, heitä ne vaan nopeasti. Flash!
Elegmon, hoi säkin se, nopeesti. You can do it. Ah, sure, X-Cross. Edelleenkin vähän overkillin nämä X-Crossit, mutta se on ihan fine. Yeah. Alright, se on ihan tautta tuolla ihan viimeisessä perällä. Joten juostan sinne, katsotaan miten kiva on. Mutta mä haluan edelleenkin niin kuin nyt tässä nyt, kun mä juoksin tätä, niin mä haluan edelleenkin kiittää teitä, että teitä tulee oikeasti suhteellisen iso lauma. Et totta kai mä tiedän sen, että kaikki sarjat, mitä pitemmäksi ne menee, niin sitä vähemmän ihmisiä jaksaa kahtoa, koska ne ei, niin kuin, niillä ei ole ehkä aikaa seurata niin kuin niinkin pitkiä sarjoita, että heillä loppuu kiinnostus tähän peliin ja sillä tavalla. Mutta teitä silti tulee tosi iso määrä kahtomaan näitä. Mä haluan kiittää siitä oikeasti, että te ootte niin ihanasti ollut mukana tässä niin kuin tässä mun pelailussa tätä, niin mä oon vähän häkeltynyt siitä. Mä oon niin onnellinen siitä, että te niin kuin jaksatte kahtoa näitä niin kuin pidempiäkin sarjoja, koska mä tiesin heti, kun mä niin kuin rupesin tätä pelaamaan, että tässä tulee pidempi sarja. Mutta se niin kuin, ja mä sinällään myös oletinkin, että ihmisiä ei niinkään paljon kiinnosta aina seurata näitä niin kuin tiettyä aina niin kuin... Joo, yks väärä suunta. Meni just täysin väärä suunta. Täysin väärä suunta, koska mä näin, että sä oot siinä Sanglin piti kumarassa. Niin mä oikeesti vaan, mä haluan kiittää teille tosi paljon, että jaksitte kahtoa näitä. Varsinkin tätä sarjaa, koska tää peli on mulle nyt tosi tärkeä ollut. Ja mä rakastan tätä peliä, mä rakastan niinku Digimonea vastaava, niin kiitos. Tosi paljon. Yeah, talk to hacker. And I'm a hacker, blah blah blah, ja tapellaan, sure. Sä sit vaikka säilyttävän Digimon, mä en vielä tiedä tosta yhdestä Digimonista mitään. Mä veikkaan, mä saan hoittaa teitä aika tehokkaasti tällä. Jep, se oli aika hyvä, se oli hyvä kritti by the way. Ja kritti Grollman. Please. Kupi please. Yeah. Ah, toi oli 0.5, okei. Okay. It's fine. Okei, okay. Tapaat sä se tälle? Nice. Woo, hyvä Kaputarema. Kaputaremista on tulossa yksi mun lempi Digimon kyllä tässä. Okei, okay. I'm a straight up hacker, bla bla bla, ei kiinnosta, jei, we did it. Ei kiinnosta sun jutut, vois mä vaan poisto, mä voisin periaatteessa käyttää niitä, mitä tässä on, niitä jotain escape-juttuja. Vähän niinku escape-ropeja Pokemonissa, mutta mä en musta tuntuu, että mä vaan niinku, kuka mulle nyt laittaa viesti. Hey, what kind of things do you like? I don't really know a lot about you. I like so many things I can't list them. All, let's learn about each other. Dependable replier. Se on hyvä, että toi on achievement. Tai toi trofi. Nice. Se on kiva, että pelillä on niinku sinällä niinku tommosia niinku trofeja tai achievementteja, jotka niinku on tommosia. Et sä tiedät, että pelikehittäjät niinku välittää noista trofeista. Ja ne tiedät, että pelaat haluaa noita, niin ne laittaa tommosia pikkusia trofeja, että jos sä niinku teet jotain, niin se on tosi kiva. I like it. Mä tykkään, että se niinku antaa sulle niinku siinä vaiheessa, kun achievementit ja trofit tuli niinku Xbox 360 ja PlayStation 3 aikaa. Mä rakastan niitä, koska niinku ne on semmoset niinku asia, josta niinku, okei, jotkut ei välitä niistä ollenkaan, mutta mulla on esimerkiksi silleen, koska mä tykkään niinku, varsinkin jos on peli, josta mä tosi paljon tykkään, niin mä tykkään sen täysin niinku kompliitata, niinku, mä tykkään kompliittaa pelejä, niin mä niinku tykkään siitä, että niinku pelissä on niinku se, että sä pystyt niitä trofeja niinku hunttaamaan, ja silloin sä voit niinku sanoa, että sä oot niinku sen kompliitannut, joten mä tykkään siitä tosi paljon. Okei, okay. Kuramo on level täysi, joten meidän pitää nähtävästi nyt tota, mä en näe sitä niinku digivoluutuja karttaa tällä, että vaatiko tää nyt mitä. Koska tän... Toi... Hetkinen. Tuolla on vaan ekummit, sori. Niin, katsotaan statsit. Täällä on kämmi kuitenkin 42%. Joten musta tuntuu, että se on niinku aika hyvä. Että me ei tarvi niinku kämmiä tuolta ainakaan nostaa. Joten... Saakaa se nyt kehitettyä niille muille? No, se nähdään kohta. Tai joskus. I don't know. Tarvinko sitä ei tässä jaksossa, koska tämä jakso alkaa nyt menemään jälkeen vähän liian pitkäksi. Koska mä luetan tän vielä missionin tässä. Ja mä toivon, että tässä ei tule niinku jotain ylipitkää kutskeleita tämän jälkeen. Koska sehän se olisi kamalit, että tässä tulee hirveen pitkä kutskele. Juskin kun mä lopettamassa jaksoa, niin sit se on silleen, hei, sulla on vielä tää tarina tässä kuunneltavaa. Niin mä oon silleen, ei, mun piti lopettaa, koska mulla on vähän niinku mun pitää mennä. Oh god. Okei, mennään hoitaa nyt tää äkkiä vaan poikkeen. Let's go take this away. Okei, lokaat. Nyt speedrun tactics. Kattokaa miten hyvä speedrun tactics. Njaum! Toi normaali kävelyvauhti vitti niinku. Niin, näitä on speedrun tactics. Jep, let's go. Mä myös tykkään tästä tosi paljon siitä, että tää ei hirveesti lataa näitten niinku paikkoja välille. Koska se nimittäin niinku, se on niin mukava, nopea ja tehokas, niin mä tykkään siitä tosi paljon, että se niinku on nopea ja tehokas. Et sun ei tarvii ihan oottamaan vaan silleen, että tää peli lataa tässä.
Okay, nice. Yay. Täällä ei enää geissejä. Okei, me jätetään tätä jakso tähän, joten kiitoksia taas kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte, pääsit tykkänappia tuota alapuolta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkakaan voitte kaverita tuossa kelle vaan, mutta kyllä se oikein kauneen nähdä tässä ensi kerralla. Ja se on moi moi!